Moikka moi, kurkkaillaan syyskuun bettiboksi. Ja syynä tähän syyskuun boksiin on se, että sähköpostiin tuli viestiä, että jos tilaa lokakuun boksin, niin saa tämän syyskuun boksin ilmaiseksi. Ja lokakuun boksihan on blokkaajaboksi, eli siellä on blokkaajien suosikkituotteita. Tai muuten vaan niitä lemppareita tuotteita. Ja tämä tosiaankin lähetettiin erikseen, eli tämä syyskuun boksi tuli tänään. Ja moni on varmaan tämän jo nähnyt, mutta näytän sen näin videomuodossa. Eli täältä näyttää sisäpuolelta. Ja täällä on mukana perinteisesti tämä lappu, missä kerrotaan hinnat ja mikä on mikäkin. Ja hinta tällä bettiboksilla on nykyään 18,90 per kuukausi. Eli jos tilaa aina useamman boksin, niin sen taitaa saada hitusen edullisemmin. En ole varma. Itse lopetin bettiboksiin jo jokunen aika sitten, että nyt vaan tulee silloin tällöin tilattua. Tai jos tulee joku hyvä tarjous. Ja bettiboksistahan saa muuten ostohyvitystä. Eli oliko se ennen bonus vei nimellä. Niin kannattaa sen kautta klikkailla, niin saa sitten rahaa takaisin. Ja aletaan tuosta, mikä on listassa ensin. Eli Lumenen Nordic Chic Soft Matte Puuteri. Ultra hienojakoinen ja pehmeä satiinisen mattainen puuteri tarjoaa sekä täydellistä mukavuutta että pitkäkestoista pysyvyyttä. Ja tämän OVH on noin 799 grammaa ja tämä on sävyssä 2. Ja veikkaan, että on minulle liian tumma. Sitten seuraava on Blistex. Näitä mainostettiin tuossa K-ryhmän mainoksessa, eli Blistexin Bliss Flip Ultra Moisturizing Huulivoide. Kosteuttavaa sheavoita sisältävän mustikanmakuisen huulivoiteen uudessa pakkauksessa korkki avataan kääntämällä se pakkauksen alle, jolloin se ei irtoa pakkauksesta ja pysyy tallessa. Ja tämän OVH on noin 3,957 grammaa. Sitten Nivealta. Nivea Cream Care Waterproof silmämeikin poistoaine. Ja tämän argumentit on silmämeikin poistoaine puhdistaa veden kestävänkin meikin ärsyttämättä silmiä. Hellävarainen pantenolia sisältävä tuote myös hoitaa herkkää silmän ympärysihoa. Tämän OVH on noin 6 euroa, 125 milliä. Ja veikkaan, että tässä on tuoksuna ihan se perinteinen Nivea. Sitten löytyy Vichyn tuote. Eli tää on Vichy Mineral 89 Daily Booster -tiiviste. Vahvistavan tiivisteen koostumus on kehitetty valittuja ainesosia, kuten lehdenfettä ja hyaluronin happoa käyttäen. Tiiviste tekee ihosta vahvemman ulkoisia haittatekijöitä vastaan. Ja tämä on saatavilla apteekeista ja ekomyymälöistä. OVH on noin 23,5 euroa 50 milliä. Tämä on 5 millin näyte. Sitten viimeinen virallinen tuote boksissa on Schwarzkopf BC Sculpt Genesis syöpuhdistava shampoo. Shampoo syvä puhdistaa hiuspohjan liiasta talista ja muotoilu tuotteiden tuotin jäämistä. Stem Code yhdistettyä B3-vitamiinin johdannaista sisältävä shampoo tasapainottaa hiuspohjaa ja saa hiukset tuntumaan ihanan puhtailta. Tätä on saatavina parturikampaamoista sekä Sokos ja Stockmann tavarataloista. Ja tämän OVH on noin 19,5 euroa 200 milliä. Tämä on 30 milliä. Ja ylimääräisenä löytyy nämä.
Eli täällä on Vichyn vartaloemulsio. Tää on 7 millin tämmönen pussukka. Genson hajuvesi. Ja sitten SP12 Boost. Ksylitolipurukumit, jotka torjuu pahan hajusta hengitystä. Tässä on 10 palaa. Ja tämä OVH on noin 690, juurikin tämä 10 kappaleen patentti, kun siis paketti. Ja tämä on ihan tämmöinen niin kuin purkka, mutta näissä on sitten SP:n tapaan sitä niin kuin suuvetta mukana. Mutta semmoinen oli tämä boksi. Saa nähdä, minkälainen on ensi kuussa blokkaajien sisältö, mutta se katsotaan sitten ensi kuun puolella. Moi moi!